No niin, päivän vaihdokki olisi tämmönen Hyundai Getzi vuosimallia 2006. Ajettu 245 000 kilsaa. Tää on elokuun lopulla katsastettu ja justiin huollettu. Jakopää on tehty ja öljyt ja suodattimet ja kaikki oleellinen. Ja ihan hyvän koppanenkin ja tosiaan 4-ovinen malli. Tässä nyt näkyy itse asiassa tuossa takalukun listan välissä, niin siellä on vähän kukkia, mutta ei niinku sen enempää sitten. Ja allahan on tosiaan 23 vuonna tehdyt kesäkumit. Niissä on vielä hyvin pintaa ja ihan komia näköisekin. Silleen on kyllä niinku ihan asiallisen näköinen auto. Lohkolämmitin ja lisävalo. Tuulilasi on eheä. Ei silleen mitään ihmeellisyyksiä. Ja ohjaamohan nyt on hyvin tyypillinen tämmönen budjettiluokan auto, että ei ole mitään hienouksia, mutta kaikki oleellinen. Sähkölasit eteen ja taakse. Takaa on aika tilava. Nämä takapenkit saa ihan kokonaan kumua, että sinne saa vähän isompaakin ostosta sitten tungettua. Ja katoskaan ei näy mitään lommuja eikä sellaisia. Ja. Ihan silleen siisti. Ei mitään sen kummempaa. Ja sisäpistokin on siellä ja ihan on aitoa muovia koelauta ja kaikkea. Että hyvin tämmönen tyypillinen Aasian auto. Ei siinä siis kaikki oleellinen Blaupunktin soitiin ja ilmastointi ja sillä lailla. Ja sitten vielä otetaan bonuksena vähän alapuoltakin videota. Niin kuin näkyy, niin vaihteisto on hyvin kuiva. Öljypohja on kuiva. Suodatin siellä komiasti. Ja tää väliputki on uusittu tähän ihan siis yli viikko sitten. Se on uusi. Ja niin kuin näkyy, niin on ihan fiksun näköinen. Eikä ole ikinä hitsailtu. Edes niin vetoakselin suojakumit on ehjät. Kummatkin. Ja sama homma täällä. Ei mitään ongelmia. Ja tää nyt on aika hyvä kyllä tämä pohjakin tässä. Ei oo mitään kauheuksia täällä. Ja tämä taka-akselikin tässä niin on aika eheä. Toki mä olen jo lohkeillut tässä vuosien saatossa, mutta ei sen pahempaa. On kyllä kuivaa ja ehjää kaikki. Ja tosiaan kumit on näin hyvät edes ja takana. Ei ole niinku mitään huoltohommia eikä mitään semmosia tulossa. Tää on kyllä aivan jees. Se kuka hakee ensimmäisenä, niin otetaan kahvipannu tulille ja pullakahvit, niin eikä se ole siinä sitten hyvinkin taputeltuna. Ja eikä ole tuon kalliimpi. Jos on joku, sanotaan, huomattavasti halvempi vaihtoauto, niin sekin voisi mennä ehkä. Se on vähän, minkä muista sulla on kaupata. Niin. Ja osamaksu onnistuu hyvinkin. Alle 70 kuukaudessa, jos haluaa oikein penniä venyttää, niin kaikki onnistuu. Ei siinä. Katsellaan.